kyllä hauska prankki, kun mä pystyn. Ei tää ole niin, joo oikeesti. Okei, okay, story time. Mä olin Emmille esille, ne pakenee. Ne sille että sille että se sulle se voi saada. Joo. Mut siis mä menin parvekkeelle editoimaan, mä olin Emmille esille, se joo tulkaa vaan sisälle, että mulla on ovi auki. Ja jos mä laitoin ovea auki, että ne voi vaan tulla sisään. Ja sit Essi laittaa koodi, että ei, en mä pääse, tuu avaa ovi, että tää on lukosta tai. Sit mä menin avaa ovea ja ne meni vessaan. Ja siis mä sain varmaan sydänkohtauksen. Siis mä säikähin niin paljon, kun ne vaan niinku. No, on aika postin selitys, mitä mä kuulun oikeesti. Niin, niin oli, mutta. Se, että sataa reilusti lunta, on joku vitsi, mutta. Mä en tiedä, mitä mun pitäis sanoa tästä. Mä niin kun. No comments. Vittua. Oikeesti mitä? Siis kattokaa, miten paljon tää lunta on. Sataanut. Mitä paljon sitä on tossa auton päällä? Niin kun, herra jumala. Tänään testissä päästäänkö pihasta pois. Ei hitto, mä en näe peileistäkään mitään. You're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Okei, okay, mulla ei enää sanoja tähän voi. Tämä tapahtui minun kahvilleni. Oikeastaan mua enemmän harmittaa se, että mä asettan aamulla kahvia, kuin se, että mun kahvissa on nyt 20 autoa lattia. Mulla on ongelma mun käsien suhteen. Mä en tiedä niinku mikä tää on, mutta siis niinku joku voi ehkä huomata, niin tää on ihan turvannut. Ja mä en tiedä kuulitteko ton. Nää naksuu tosi paljon. Nyt tää menee nyrkkiin, mut joskus mulla on silleen, että mun käsi siis tää on niin turvonnut ja tolleen. Siis tuntuu siltä, että mun niinku nää nivelet tai nää, että nää ei niinku oo vaan paikalla, että täällä on ihan hirveesti väljyyttä tai jotain, en mä tiedä. Mut nyt tää menee sentään nyrkkiin, mut joskus mulla ei saata mennä edes käsi nyrkkiin, kun tää on niin turvonnut ja silleen ja tuntuu, että niinku kaikki on ihan pois paikoiltaan tosta kädestä. Mut mulla ei ole niinku vasemmassa kädessä mitään, et mä en sit tiedä, voiko se tulla tyyli just töitten tekemisestä, koska mä teen aika paljon oikealla enemmän mitä vasemmalla. Mä en tiedä. Mut joo. Nyt mä ajattelin siinä oikein kunnon aamupalan. Mikä on teidän suhteessa niinku parasta ja mikä on huonointa? Aloita siitä huonommasta, niin parempi. Niin jää parempi mieli sitten. Mä äsken nukuin mukavat päiväunet ja mä heräsin siihen, että nyt sattuu. Ja mulla alkoi mekat. That's fun. Mä olin tosi pitkään, niin kuin oikeastaan tänä vuonna mä oon ekaa kertaa elämässäni joutunut ottaa särkylääkkeen menkkojen takia. Mä en tiedä miksi mä kerron tästä julkisesti, mutta se, että mä näytän siltä, että mä oon itkenyt, niin se ei oo siitä, että mulla sattuu, vaan se johtuu siitä, että jotenkin mä en tiedä, mä oon vähän herkillä. Mutta oikeesti mä, siis mua niinku, mua oikeesti vähän jopa jännittää, mä en tiedä miksi. Mutta mä en jaksaisi itkeä tämän asian suhteen. Mä oon siis tekee tällä hetkellä hakuu eräisen koulutukseen. Ja
se syy, miksi musta tuntuu tietyllä tasolla pahalta tehdä tämä haku. Tai ei tehdä, vaan niin kuin puhu tästä. Mä en oikeesti haluis... Mä sanoisin, että 50% tästä mun itkusta johtuu hormoneista tai jostain. Mä en tiedä, miksi mä oon niinku... Mä en jaksa itkeä! Fuck my life! Mutta se syy, miksi mä en tykkää puhua tästä, tai niinku miksi... Osa syy tähän mun itkemiseen tämän suhteen on se, että tää on siis ammattikoulutasoinen tutkinto. Ja... Jotenkin muhun on taattu semmoinen ajatus, että lukion jälkeen sä menet yliopistoon. Jos sä et mene yliopistoon, niin sä oot luovuttanut elämässä, sä oot huonompi ihminen, sä oot... jotenkin laiska. Tai semmoinen, että sä et ole valmis tekemään sun niinku unelmien eteen töitä. Tai jotain vastaavaa. Ja... näin. Ja maanantaina mä just puhuin äitille varmaan niinku tunnin puhelun. Siitä mä olin silleen, että mä en lue pääsykokeisiin, mä en jaksa, musta ei oo tohon, mua ei kiinnosta toi, mua ei niinku vähempääkään vois kiinnostaa toi. Mä ajattelin, että tämän vuoden aikana, kun mä en istu koulun penkillä, niin mulle tuli sellainen motivaatio lukea. Ja joo, siinä suhteessa mulla on tullut motivaatio, että mä haluan kouluttautua, koska mä en halua. Mä en aksa niinku loppuelämäni niin vaan siivota, ja mä tiedän se, että jos mä en käy mitään koulutusta, niin todennäköisesti mä oon vaan jossain makkarin kanssa tai siivoon tai teen jotain tämmöstä duunia, mistä mä en niinku pidemmän päälle nauti. Niin. Kyllä mä oon sen todennut, että mä haluun kouluttautua. Mut mä sanoin just äitiä siitä, että ei mä en pysty, musta ei oo mihinkään, että mä menisin yliopistoon. Se oli vaan silleen, että ei sun ihmisarvo, ei niinku mikään sussa ei niinku muutu tai sulle ei mene mitään lahjakkuuksia hukkaan. Sille ei mitään väliä mihin sä haet, kunhan se niinku tuntuu oikealta, se motivoi sua ja sä jaksat henkisesti. Ja kukaan ei ole ikinä sanonut tota mulle, aina mitä mulle on aina taottu on se, että... se, että kun mun, niinku, tai se, että mulla todistuksessa ollut niinku, hyvin arvosanoi, ja mä niinku, paperilla oon pärjännyt koulussa hyvin ja muutenkin, niin se ei meinaa sitä, että mulla on koulumotivaatio, se ei meinaa sitä, että mulla menee jotain lahjakkuuksia hukkaan, jos me amikseen. Tai mä vaikka siivoisin koko loppuelämän. Ehkä se on myös vähän semmoinen, että kun koulussa kaikki on tosi sama-arvoisia, lähtökohtaisesti kaikki niinku oppilaat on oppilaita, ei ole niinku... Siis totta kai koulun sisälläkin on vähän semmosia NS-hierarkioita, mutta sille lähtökohtaisesti niinku esimerkiksi opettajan silmissä kaikki oppilaat on oppilaita, ja ne on ja pitääkin olla sama-arvoisia, niin kyllä se oli ehkä alkuun mulle jopa semmoinen pieni järkytys, kun totesi, että muiden silmissä mä en ole ihminen, vaan mä oon siivooja. Niin tällä hetkellä mulla on ehkä vähän sellainen fiilis, tai että miksi mä en ole halunnut puhua tästä, miksi mä nyt niin kuin tuossa silmät punaisena itken tälle asialle, että mä tällä hetkellä olen täyttämässä hakulomaketta ammattikouluun alasta, en halua vielä puhua mitään ennen kuin mikään varmistuu, niin mulle tulee sellainen fiilis, että mä oon ihmisten niin kuin silmissä niin ihminen, kuka hakee vaan ammattikouluun, kuka niin kuin menee sieltä, mistä on aita mataliin. Tai mulla on sellainen fiilis, että ihmiset ei näe, että mä alita aitaa, vaan ihmiset näkee, että mä niin kuin kaivoin jonkun kuopan sen aidan alle ja menen niin matalalta kuolleen voi.
fuck, mikä avaa. Mut joo, tää oli taas niinku oma elämänsä avautuminen. Nyt kun mä sanoin, että nyt mua ei enää itketä ollenkaan. Oh, hyi, yäkkö. Juu. Seuraavaksi mä valmistan tortilloja. Ai vitsit! Miksi mä sähälän aina? Ta-da-da.